aikaisena ei ole enää olemassa. Jotkut vanhemmat ei ole enää olemassa. Miehet ei ole enää meidän keskuudessa. Minä nostan minun käsiä. Minä annan sinulle minun sydämeni. Kiitän sinua. Annut minulle tämän mahdollisuuden. Että vuosi loppuu, kun minä olen seurakunnassa. Ja uskon, että sinä teet ihmeitä elämässäni. Ne kaikki vaikeat asiat. Nostakaa kädet ja sanokaa halleluja. Jumalan siunaus. Me jutellaan hetkeksi. Hyvät veljet ja siskot. Kiitä Jumalalle, että sinä saat nukuttua. Minä kerron syitä, joiden takia tulisi kiittää Jumalaa. Minä saarnasin sunnuntaina. Ja ne sanat tulee mieleen koko ajan. Minä kerron teille 10 syitä, minkä takia meidän tulisi kiittää Jumalaa. Ensimmäinen syy. Jesajan kirja luku 43. 43 ja jälkeen 4. Siinä sanotaan, että koska olet arvokas minun silmissäni, koska olet kallis ja rakas, minä luovutan kansan heimoja sinun sijastasi, kansakuntia sinun henkesi hinnaksi. Mukinyarwanda aravuga ngo kuko wambere ingora mutima kandi ukaba kubaha nanjye nkagukunda icyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa kubwawe n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Amen. Impamvu ya mbere yo gushima Imana. Ensimmäinen syy minkä takia meidän tulisi kiittää Jumalaa. Imana yatanze ingabo nyinshi. Se on se, koska Jumala on antanut hän on luovuttanut kansan heimoja sinun sijastasi. Zirapfa kubwawe. He kuolevat sinun sijastasi. Impamvu ya mbere dushima Imana. Ensimmäinen syy jonka takia meidän tulisi kiittää. Yaravuze ngo zatanga ingabo nyinshi. Hän luovuttaa kansan heimoja. Zitangirira ubugingo bwawe. Anna ne sinun elämäsi puolesta. Turashima Imana ko yatanze ingabo nyinshi. Me kiitämme Jumalaa, että hän on luovuttanut niitä kansan heimoja. Raamatussa on jossakin kohta sanottu, että me taistelemme pahoja henkejä vastaan. Ja ne, jotka johtavat tämän pimeä maailmaa. Ne, joilla on valtaa. Ja ne pimeät kohdat, missä ei näe. Kiitämme Jumalaa. Lupaa, että hän luovuttaa kansan heimoja sinun sijastasi. Mieti vähän, kuka sinä olet, jota Jumala luovuttaa kansan heimoja sinun takia. Sano sinun naapurille, että Jumala on luovuttanut kansan heimoja. Ja he kuolivat sinun tahtesi. Se on ensimmäinen syy, minkä takia meidän tulee kiittää. Toinen syy. Se on se. Kun Saatan lähti taivaasta, niin hän lähti 1/3 mukaansa. Hän on strategia taistella meitä vastaan. Mutta Jumala lupasi olla sinun kanssasi. Suojella sinua. Toinen syy. Se on Jumalan suojelus. Amen. Muvuge ngo amena cyane. Sanokaa amen. Muvuge ngo amena cyane. Sanokaa amen. Impamvu n'ubusabane ugirana n'Imana. Kolmas syy on se sinun yhteys Jumalaan. Abantu bagende mu ndege. Kun ihmiset matkustaa lentokoneilla. Iyo bari hasi. Kun he ovat vielä maassa. Baba babona amazu imisozi biri hejuru. He näkee, että talot ja vuoret on ylhäällä. Mutta kun lento lähtee liikelle, sä lähdet ylittämään niitä vuoria ja taloja.
Sä näet niitä vuoria sinun alla. ibyiza ukajya ubibona biri hasi yawe. Sinä näet kaikki sinun alhaalla. Iyo uri mu gihe cyo gushima Imana, Silloin kun sä oot siinä hetkessä kiität Jumalaa, uzamuka mu kirere cy'umwuka, sun pitää lähteä nousemaan ukarenga iby'isi, pyhään ilmaan. ukarenga ibikugoye, Mennä maanpäälliset asioiden ukabigenda päälle. hejuru, Kulkea ne kaikki vaikeuden ukabigenda päälle. ugenda hejuru, Sinä kuljet ne kaikki ugiye vaikeuden kugenda päälle. hejuru y'ibikurwanya, Sinä tulet kulkemaan kubera niiden ko waje päälle, gushima Imana. koska sinä tulet Ugiye rukoilemaan. kugenda hejuru y'indwara, Sinä kuljet sairauden päälle, kuko waje mu nzu y'Imana. koska sinä tulit Ugiye seurakuntaan. kugenda hejuru y'ibibazo, Sinä kuljet kaikki ongelmiesi uzabigenda päälle. ubikandagira, Sinä astut niiden päälle, kuko Yesu ari muri wowe. koska Jeesus on sinussa. Hari izindi mbaraga Imana iguha, Jumala antaa sinulle lisää voimia, zituma ugenda hejuru y'ibikurwanya. joiden avulla pystyt taistelemaan ne kaikki ongelmiesi vastaan. Duha Imana icyubahiro. Ylistetään Jumalaa. Impamvu ya gatatu ni uko yaturemye mu ishusho yayo, Ja kolmas syy, että hän on luonut meidän hänen kuvasta. n'agakiza yaduhaye, Pelastuksen, jonka hän on antanut n'intambara meille. Imana iturwanira. Ja ne kaikki sotia, mitä hän sotii meidän puolesta. Impamvu ya kane Neljäs syy, ni imigisha ye. se on hänen siunauksia. Umuririmbyi aravuga ngo abara iyo migisha yose, Yhdessä laulussa sanot, että laske ne kaikki siunaukset. uyibare ntusige n'umwe. Laske ne kaikki niin kuin ne on. Ngo erega ni myinshi yo gutangaza. Ne on niin paljon, että et pysty niitä kaikki Bari sanomaan. iyo migisha nonaha, Imana yakugabiye. Uyibare ntusige n'umwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Jos laskisit niitä kaikki siunauksia, ne on niin paljon, että et pysty niitä kaikki lausumaan ääneen. Bwira umuntu muri kumwe ngo wowe iyo migisha ntiwayibonye itangaje. Sano naapurillesi, että oletko nähnyt näitä ihmeitä siunauksia. Iyo ni impamvu yo kunezererwa Imana. Se on yksi syy ilahtua Jumalasta. Impamvu ya gatanu dukwiye gushima Imana Viides syy, minkä takia meidän tulisi kiittää Jumalaa. ni uko yaduhaye Yesu nk'impano. Hän on antanut meille Jeesuksen niin kuin lahjana. Hari impano Imana yaguhaye. Jumala on antanut sinulle lahja. Impamvu ya gatandatu Kuudes syy, bifasha kwibuka ibyo Imana yakoze. kun me kiitämme Jumalaa, niin me muistamme, mitä Jumala on tehnyt meille. Impamvu ya karindwi Seitsemäs syy, bitwuzuza imbaraga. se antaa meille lisää voimia, täytä meitä voimalla. Satani ntiyihanganira kubaha amashimwe. Paholainen ei voi olla siinä tilassa, missä siunaukset ja kiitokset on. Kuko Imana turi gushima, Koska se Jumala, jota me kiitämme, Imana ni umwanzi wa Satani. hän on saatanan vihollinen. Iyo dushima Imana, Kun me kiitämme Jumalaa, Satani arababara cyane. silloin me satutamme paholaista. Tekereza nawe uri gushima umuntu, Kuvittele, kun sinä kiität jonkun tai umuntu akaza arvostat. akagushimira nka Rugira, Jos minä tulen vaikka kiittämään häntä, akakubwira ati ndashima Rugira cyane. että minä kiitän sinua paljon. Rugira ni umuntu Että mwiza, sinä olet hyvä ihminen. kandi wowe uzi ko ari umwanzi wawe. Ja sinä tiedät, että hän on sinun vihollisesi. Wumva bimeze bite? Miltä se tuntuu Barusha sinussa? wumva bimeze bite? Miltä se tuntuu Uzi sinussa? ko yaguhemukiye, Jos sinä tiedät, että hän on tehnyt uzi sinulle ko pahaa, akubonye yakwica. että hän pystyy vaikka ottamaan sinun Iyo henkesi. uvuze neza Imana, Kun me puhumme hyvää Jumalasta, Satani arababara. paholaista me satutamme paholaista. Impamvu tugomba gushima Imana, Syy minkä takia meidän tulee kiittää ni Jumalaa, ukugira ngo duheshe Imana icyubahiro. koska me voimme yhdistää Zamura ja gutya, zamura. antaa Jumalalle Indi mpamvu kunnia. tugomba gushima Imana, Ja toinen syy on se, että nuko ari itubeshejeho. hän on se, joka elättää meitä. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Impamvu ya munani, 8. syy, biturinda uburakari. se suojelee meitä vihasta. Buriya Imana irakugiriye neza, Kun Jumala on tehnyt sinulle hyvää, ihora ikwibutsa hän aina muistuttaa sinut. ibyo yagukoreye, Ne kaikki mitä hän on tehnyt ikwibutsa puolestasi. kubishima. Muista, että tulisi kiittää häntä. Ijambo ravuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa basi. Sana sanotaan, että suomeksi vaan suomennettuna, että minä rankaisten lapset heidän isien ja vanhempien synnistä. Ariko imbabazi z'Imana zo zihoraho iteka ryose. Mutta Jumalan armo on ikuinen. Bwana sifiwe. Amen. Muzi impamvu Imana ibishyuza ko muyishima. Tiedätkö minkä takia Jumala haluaa, että me kiitämme häntä? Muri Bibiliya Raamatussa hari ijambo rivuga sanotaan, ngo nareze abana ndabakuza että minä kasvatin lapset
Mutta he unohtivat minut. Tänään haluan, että muistat, mitä Jumala on tehnyt sinulle. 9. syy, että me sillä tavalla voitamme paholaisen. Ja 10. syy. Se on elämän lähde ja että me täytämme niitä lupauksia. Ne kaikki syy, joiden takia ihmiset eivät kiitä Jumalaa. Se on sydämet, jotka on täynnä syntejä. Toinen este. Se on, että kun murehditaan maailmasta. Ne muita esteitä, joiden takia me emme kiitä Jumalaa. Siellä sinussa on täynnä asioita, jotka eivät ylistää Jumalaa. 5. este. Ensimmäinen Pietari 5 ja 6. 17 asti. Siinä sanotaan, että meidän tulisi olla nöyriä Jumalan käden alla. Jumala taistelee niitä, jotka eivät hänelle kunnioita tai eivät ole nöyriä, mutta ne, jotka ovat nöyriä, hän antaa heille ilmaiseksi. Syy, minkä takia ihmiset eivät tule kiittämään, he ovat täynnä itseään. Kun ihminen on täynnä itseään, ehkä se tulee siitä, mistä hän on kotoisin, miten rikas hän on, miten hän on tähän teknologiaan suhtautuu. Saattaa olla kaunis tai komea. Ja hän sitten on täynnä itse, hän haluaa esitellä itseänsä kaikkialla. Mutta mistä sinä vertailet kauneus? Jokainen on ainutlaatuinen Jumalan eteen. Sinä olet kaunis ja komea. Itseäsi. Jumala näkee sinua ainutlaatuisena. Jotkut ovat täynnä itseä, koska uskovat, että ovat parempi näköisiä. Kenen verrattuna? Kehen verrattuna? Sano sinun naapurisi, että sinä olet kaunis ja komea, koska sinut on luotu Jumalan kuvasta. Jumala näkee sinut ainutlaatuisena hänelle. Ihminen luulee, koska minä olen koulutettu, että hän ei pysty kiittämään Jumalaa. Kunnian takia, niin sinä et halua tanssia Jumalalle. Hän vaan tanssi hiljaa ja taputtelee. Mutta taputtelee kovaa, mutta hän vaan huitoo tolla tavalla. Kunnia on Jumalan. Kaikki, joilla on valtaa. Haluan, että me nostamme kädet ja sanomme, että kunnia on Jumalan. Se on Jumala, niin antakaa ne kädet pysyä ylhäällä. Ja laskette niin nopeasti. Kunnia on Jumalan. Sano sydämellisesti, että ole nöyrä. Kunnia on Jumalan. Älä ole liian sivistynyt, että sä et pysty kiittämään Jumalaa. David. Hän tanssi niin, että hänen vaate lähti pois. Sitten kun se oli maassa, hänen puoliso, hän tuli valtakunnasta. Hän tiesi kaikki kuninkaan protokollat. Ja hän sanoi, että miten tuo mies tanssi noin. Hän tietää, että minä tulen kuninkaan perheestä. Hän tietää, että minä olen kuninkaan tytär. Ja nyt hän tanssi tolla tavalla. Kaikkien noin perusihmisten edessä. Ja siellä missä on näitä orjia ja kaikki muita. Mikael oli hyvin pettunut Davidista. Hänen mies. Hän tanssi vaikka on kuningas.
iyi zaburi Tämä psalmi 150. zose zahimbwe na Dawidi. Kaikki 150 lukua, ne on Daavidin kirjoittama. Zirimo gushima Imana, Siellä on Jumalan kiitäminen, zirimo guha Imana icyubahiro, Jumalan kunnioittaminen. harimo zaburi y'abanyamibabaro, Siellä on psalmi niille, jotka karsivat, harimo iy'abanyacyubahiro, niille, jotka ovat kunniallisia ihmisiä, harimo iy'abacuruzi, niille, jotka ovat bisnesihmisiä. ariko harimo na zaburi Mutta siellä on myös psalmi, ivuga ku bami. joka puhuu kuninkaista. Dawidi yari umwami, Daavid oli kuningas. aramanuka, Hän lähti laskeutumaan. aca bugufi, Hän oli nöyrä. yegera ubwoko bw'Imana, Hän tuli Jumalan kansan eteen. atambira Imana, Hän tanssi Jumalan. arineyura, Hän vapautui akagira gutya, ja hän tanssi. aturumve turagushima wamana we. Jago, mama mashi tutabangamika, urumve turagushima wamana Me we. kiitämme sinua, Jumala. Yewe ya mashina yawe, izo mundu ni zawe. Mungu ni- Haleluya. Halleluja. Kuko ari gutamba, Kunhan Daavid tanssi, umugore akajya mureba, hänen vaimo katsoi hänet, hatari kuyu mugore ko ansebye. että tämä mies käytäytyi tosi huonosti. Mikal, Tämä hänen puoliso Mikael, tuvuge ko ari umukobwa wa perezida wenda wa Finland. sanotaan vaikka tämä on Suomen presidentin tytär. Ugiye kubona umukobwa wa perezida wa Finland we, Kuvittele Suomen presidentin tytär, ukabona yinjiye ha, jos hän tulisi tänne sisään akazabye, ja hän tanssii umugabo akabye, ja hänen puoliso tanssii. perezida wa Finland akajabye. Suomen presidentti tanssii. Mwabona bimeze bite? Miltä se näyttäisi teidän Ibaze edessä? Dawidi nawe yari umwami, Daavid oli kuningas. bamubonaga gute? Miten he näkivät hänet? Ntabwo yaheze mu cyubahiro, Hän ei vaan pysynyt hänen ahubwo kuningassaan. yabyiniye Imana, Hän tanssi Jumalalle. Sanokaa aamen. akajya tamba, Ja hän tanssi vapautuneena. Hänen vaimo nauroi hänet. aramubwira Hän sanoi, että Imana yakuye so Sawuli ku ngoma, Jumala, joka sinun isäsi Sauli kuningas valtakunnasta, ikanyimika, ja hän teki minusta kuningas. ikankura mu Hän ishyamba, otti minut metsästä. nabuzwa n'iki kuyihimbaza. Miksi me kiitäis häntä? Zamura amaboko duhimbaze Imana. Nosta kateesi ja kiitetään Jumalaa. Amasaha agiye kugera dusenge, Aika menee, mutta rukoillaan. ndayacunze, Olin tarkka ajan uvuge kanssa. ngo amena. Sanokaa aamen. Uko abandi bari kurasa umwaka, Muut tuossa ampuu raketteja. natwe ndashaka ko turasa. Minäkin haluan, että me ampumme meidän rakettiamme. Reka mbabwire inkuru nziza bafitije. Minäkin olen teille hyvä sanoma. Nuko Imana yampaye ijambo Jumala antoi minulle sanaa, rivuga kuri uyu mwaka ugiye kuza. joka on tuosta tulevasta vuodesta. Iri ryo ndaribabwira, Minä kerron se vielä teille hanyuma tubone kuririmba. ja sitten me laulamme. Yosua igice cya mbere. Joshua kirja, Gatatu. ensimmäinen luku. Mugisome. Ensimmäinen luku ja 3. Siinä sanotaan, että jokaisen paikan, jonne jalallamme, me kiitämme Jumalaa, Bituma umuntu arama. ja ihminen elää Ibintu pidempään. bijanye ngo nuyishima uzarama. Sanoo sinun naapurille, että jos kiität Jumalan, sinä elät Ubu ni pidempään. mumwaza Satani. Kun sinä kiität Jumalaa, niin se... Ndashaka kumva haleluya nini cyane dushima Imana. Halleluja! Ndashaka kongera kumva haleluya nini cyane. Nini cyane. N'abakecuru bihangane Kaikki biyandaya. mukana lausutaan halleluja, ylistetään N'abasaza Jumalaa. bihangane mwiyandaya. Kaikki ikäisiä yrittäkää. Dushima Imana ko tugejeje mu kwa 12. Kiitetään Jumalaa, että me olemme elossa Dushima Imana ko joulukuussa, duhumeka. että me olemme hengissä, Dushima Imana ko yaduhamagaye. että Jumala on kutsunut meitä. Kiitetään hänet siitä. Samuzamura gace mu cyubahiro. Ugomba Imana. Yritä nostaa vähän sinun katteesi siinä kunniassa, mitä sinun tulee antaa Jumalalle. Cyubahiro ugomba Imana. Se pieni kunnia, mitä sinun tulee antaa Jumalalle. Twakira umukuru w'isi n'ijuru. Nostakaa vaan kädet ja otetaan Muhaguruke twakira umukuru w'isi n'ijuru. Otetaan hänet vastaan täällä. Kiyata twakira umuremyi w'isi n'ijuru. Otetaan vasta meidän luojamme. Ashima ko nibwira tumushima. Ylistetään ja kiitetään häntä. Twakira
Otamme vasta tässä hänen valtakunnassa. Nostakaa vaan kädet ja sanotaan, että Herra, sinä olet pyhä. Herra, sinä olet pyhä. Herra, sinä olet pyhä. Muistan, että jotkut minun ikäiseni ei ole enää olemassa. Jotkut vanhemmat ei ole enää olemassa. Jotkut miehet ei ole enää meidän keskuudessa. Minä nostan minun käsiä. Minä annan sinulle minun sydämeni. Kiitän sinua. Annut minulle tämän mahdollisuuden. Että vuosi loppuu, kun minä olen seurakunnassa. Ja uskon, että sinä teet ihmeitä elämässäni. Ne kaikki vaikeat asiat. Nostakaa kädet ja sanokaa halleluja. Jumalan siunaus. Me jutellaan hetkeksi. Hyvät veljet ja siskot. Kiitä Jumala, että sinä saat nukuttua. Minä kerron syitä, joiden takia tulisi kiittää Jumalaa. Minä saarnasin sunnuntaina. Ja ne sanat tulee mieleen koko ajan. Minä kerron teille 10 syitä, minkä takia meidän tulisi kiittää Jumalaa. Ensimmäinen syy. Jesajan kirja luku 43. 43 ja jälkeen 4. Siinä sanotaan, että koska olet arvokas minun silmissäni, koska olet kallis ja rakas, minä luovutan kansan heimoja sinun sijastasi, kansakuntia sinun henkesi hinnaksi. Mukinyarwanda aravuga ngo kuko wambere ingora mutima kandi ukaba uwo kubaha nange nkagukunda icyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa kubwawe n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Amen. Impamvu ya mbere yo gushima Imana. Ensimmäinen syy minkä takia meidän tulisi kiittää Jumalaa. Imana yatanze ingabo nyinshi. Se on se, koska Jumala on antanut hän on luovuttanut kansanne heimoja sinun sijastasi. Zirapfa kubwawe. He kuolevat sinun sijastasi. Impamvu ya mbere dushima Imana. Ensimmäinen syy, jonka takia meidän tulisi kiittää. Yaravuze ngo zatanga ingabo nyinshi. Hän luovuttaa kansan heimoja. Zitangirira ubugingo bwawe. Anna ne sinun elämäsi puolesta. Turashima Imana ko yatanze ingabo nyinshi. Me kiitämme Jumalaa, että hän on luovuttanut niitä kansan heimoja. Raamatussa on jossakin kohta sanottu, että me taistelemme pahoja henkejä vastaan. Ja ne, jotka johtavat tämän pimeä maailmaa. Ne, joilla on valtaa. Ja ne pimeät kohdat, missä ei näe. Kiitämme Jumalaa. Lupaa, että hän luovuttaa kansan heimoja sinun sijastasi. Mieti vähän, kuka sinä olet, jota Jumala luovuttaa kansan heimoja sinun takia. Sano sinun naapurille, että Jumala on luovuttanut kansan heimoja. Ja he kuolivat sinun tahtesi. Se on ensimmäinen syy, minkä takia meidän tulee kiittää. Toinen syy. Se on se. Kun Saatan lähti taivaasta, niin hän lähti 1/3 mukaansa. Hän on strategia taistella meitä vastaan. Mutta Jumala lupasi olla sinun kanssasi. Suojella sinua. Toinen syy. Se on Jumalan suojelus. Amen. Muvuge ngo amena cyane. Sanokaa amen. Muvuge ngo amena cyane. Sanokaa amen. Iti mpamvu ni ubusabane ugirana n'Imana. Kolmas syy on se sinun yhteys Jumalaan. Abantu bagenda mu ndege. Kun ihmiset matkustaa lentokoneilla. Iyo bari hasi. Kun he ovat vielä maassa.
baba babona amazu imisozi biri hejuru He näkee, että talot ja vuoret on ylhäällä. ariko iyo indege izamutse Mutta kun lento lähtee liikelle, ugenda urenga amazu sä lähdet ylittämään niitä vuoria ja taloja. ukarenga imisozi Sä näet niitä vuoria sinun alla. ibyiza ukajya ubibona biri hasi yawe Sinä näet kaikki sinun alhaalla. iyo uri mu gihe cyo gushima imana Silloin kun sä oot siinä hetkessä kiität Jumalaa, uzamuka mu kirere cy'umwuka sun pitää lähteä nousemaan ukarenga iby'isi pyhää ilmaan. ukarenga ibikugoye Mennä maanpäälliset asioiden ukabigenda päälle. hejuru Kulkea ne kaikki vaikeuden ukabigenda päälle. ugenda hejuru Sinä kuljet ne kaikki ugiye vaikeuden kugenda hejuru päälle. y'ibikurwanya Sinä tulet kulkemaan kubera niiden ko waje päälle, gushima imana koska sinä tulet ugiye rukoilemaan. kugenda hejuru y'indwara Sinä kuljet sairauden päälle, kuko waje mu nzu y'imana koska sinä tulit ugiye seurakuntaan. kugenda hejuru y'ibibazo Sinä kuljet kaikki ongelmisi uzajya päälle. ubikandagira Sinä astut niiden päälle, kuko yesu ari muri wowe koska Jeesus on sinussa. hari izindi mbaraga imana iguha Jumala antaa sinulle lisää voimia, zituma ugenda hejuru y'ibikurwanya joiden avulla pystyt taistelemaan ne kaikki ongelmiesi vastaan. duha imana icyubahiro Ylistetään Jumalaa. impamvu ya gatatu ni uko yaturemye mu ishusho yayo Ja kolmas syy, että hän on luonut meidän hänen kuvasta. n'agakiza yaduhaye Pelastuksen, jonka hän on antanut n'intambara meille. imana iturwanira Ja ne kaikki sotia, mitä hän sotii meidän puolesta. impamvu ya kane Neljäs syy, ni imigisha ye se on hänen siunauksia. umuririmbyi aravuga ngo abara iyo migisha yose Yhdessä laulussa sanot, että laske ne kaikki siunaukset. uyibare ntusige n'umwe Laske ne kaikki niin kuin ne on. ngo erega ni myinshi yo gutangaza Ne on niin paljon, että sä et pysty niitä kaikki iyo sanomaan. migisha nonaha imana yakugabiye uyibare ntusige n'umwe erega ni myinshi yo gutangaza Jos laskisit niitä kaikki siunauksia, ne on niin paljon, että sä et pysty niitä kaikki lausumaan ääneen. bwira umuntu muri kumwe ngo wowe iyo migisha ntiwayibonye itangaje Sano naapurillesi, että oletko nähnyt näitä ihmeitä siunauksia. iyo ni impamvu yo kunezererwa imana Se on yksi syy ilahtua Jumalasta. impamvu ya gatanu dukwiye gushima imana Viides syy, minkä takia meidän tulisi kiittää Jumalaa. ni uko yaduhaye yesu nk'impano Hän on antanut meille Jeesuksen niin kuin lahjana. hari impano imana yaguhaye Jumala on antanut sinulle lahja. impamvu ya gatandatu Kuudes syy, bifasha kwibuka ibyo imana yakoze kun me kiitämme Jumalaa, niin me muistamme, mitä Jumala on tehnyt meille. impamvu ya karindwi Seitsemäs syy, bitwuzuza imbaraga se antaa meille lisää voimia, täytä meitä voimalla. satani ntiyihanganira kubaha amashimwe Paholainen ei voi olla siinä tilassa, missä siunaukset ja kiitokset on. kuko imana turi gushima Koska se Jumala, jota me kiitämme, imana ni umwanzi wa satani hän on saatanan vihollinen. iyo dushima imana Kun me kiitämme Jumalaa, satani arababara cyane silloin me satutamme paholaista. tekereza nawe uri gushima umuntu Kuvittele, kun sinä kiität jonkun tai umuntu akaza arvostat. akagushimira nka rugira Jos minä tulen vaikka kiittämään häntä, akakubwira ati ndashima rugira cyane että minä kiitän sinua paljon. rugira ni umuntu mwiza Että sinä olet hyvä ihminen. kandi wowe uzi ko ari umwanzi wawe Ja sinä tiedät, että hän on sinun vihollisesi. wumva bimeze bite Miltä se tuntuu sinussa? wumva bimeze bite Miltä se tuntuu uzi sinussa? ko yaguhemukiye Jos sinä tiedät, että hän on tehnyt uzi sinulle ko pahaa, akubonye yakwica että hän pystyy vaikka ottamaan sinun iyo henkesi. uvuze neza imana Kun me puhumme hyvää Jumalasta, satani arababara paholaista me satutamme paholaista. impamvu tugomba gushima imana Syy minkä takia meidän tulee kiittää ni Jumalaa, ukugira ngo duheshe imana icyubahiro koska me voimme zamura yhdistää ja gutya zamura antaa Jumalalle indi mpamvu kunnia. tugomba gushima imana Ja toinen syy on se, että nuko ari itubeshejeho hän on se, joka elättää meitä. bwana sifiwe Amen. bwana sifiwe impamvu ya munani 8. syy, biturinda uburakari se suojelee meitä vihasta. buriya imana iyo yakugiriye neza Kun Jumala on tehnyt sinulle hyvää, ihora ikwibutsa hän aina muistuttaa sinut. ibyo yagukoreye Ne kaikki mitä hän on tehnyt ikwibutsa puolestasi. kubishima Muista, että tulisi kiittää häntä. ijambo ravuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa basi Sana sanotaan, että suomeksi vaan suomennettuna, että minä rankaisten lapset heidän isien ja vanhempien synnistä. ariko imbabazi z'imana zo zihoraho iteka ryose Mutta Jumalan armo on ikuinen.
Bwana sifiwe. Amen. Musimpamvu Imana ibishyuza ko muyishima. Tiedätkö minkä takia Jumala haluaa, että me kiitämme häntä? Muri Bibiliya Raamatussa hari ijambo rivuga sanotaan, ngo nareze abana ndabakuza, että minä kasvatin lapset, ngo ariko baranyibagira. mutta he unohtivat minut. Uyu munsi wibuke ibyo Imana yakoze. Tänään haluan, että muistat, mitä Jumala on tehnyt sinulle. Impamvu ya 9 bituma Satani atsindwa. 9. syy, että me sillä tavalla voitamme paholaisen. Impamvu ya 10 Ja 10. syy, isoko y'imigisha no guhigura imihigo. se on elämän lähde ja että me täytämme niitä lupauksia. Imbogamizi zituma abantu badashima Imana Ne kaikki syy, joiden takia ihmiset eivät kiitä Jumalaa, ni imitima irimo icyaha. se on sydämet, jotka on täynnä syntejä. Imbogamizi ya kabiri Toinen este, ni amaganya y'isi. se on, että kun murehditaan maailmasta, Ibindi bituma tudashima Imana ne muita esteitä, joiden takia me emme kiitä Jumalaa. ko hari ibintu bikuzuye nyine bidahimbaza Imana. Siellä sinussa on täynnä asioita, jotka eivät ylistää Jumalaa. Impamvu ya 5 5. este, Petero wa mbere ibice 5:16 1. Pietari 5 ja jae 6, kugeza kuri 12 17 asti. haravuga ngo Siinä sanotaan, mujye mwicisha bugufi. että meidän tulisi olla nöyriä Munsi y'ukuboko kw'Imana. Jumalan käden alla. Imana irwanya abibona. Jumala taistelee niitä, jotka eivät hänelle kunnioita tai eivät ole nöyriä, mutta ne, jotka ovat nöyriä, Ibahera ubuntu. hän antaa heille ilmaiseksi. Impamvu ituma abantu bamwe badashima Syy, minkä takia ihmiset eivät tule kiittämään, ni ubwibone. he ovat täynnä itseään. Umuntu akagira ubwibone Kun ihminen on täynnä itseään, bitewe n'aho avuka, ehkä se tulee siitä, mistä hän on kotoisin, bitewe n'ubukire afite, miten rikas hän on, bitewe n'iterambere, miten hän on tähän teknologiaan suhtautuu. bitewe n'uko afite agasura kajya kuba keza, Saattaa olla kaunis tai komea. akumva yabyirata. Ja hän sitten on täynnä itse, hän haluaa esitellä itseänsä kaikkialla. ariko se ubundi ubwo agasura kajya kaba keza ugereranije nande. Mutta mistä sinä vertailet kauneus? Umuntu wese ni unike ku Mana. Jokainen on ainutlaatuinen Jumalan Uri eteen. mwiza Sinä ku giti cyawe. sinä olet kaunis ja komea. Sinä Imana sinun ikubona nk'ikinege. itseäsi. Jumala näkee sinua ainutlaatuisena. Hari abantu bagira ubwibone bitewe ngo nuko bajya gusa neza. Jotkut ovat täynnä itseä, koska uskovat, että ovat parempi näköisiä. Pari raporo yanditse. Kenen verrattuna? Pari raporo yanditse. Kehen verrattuna? Gira umuntu muri kumwe nguri mwiza. Sano sinun naapurisi, että sinä olet kaunis ja komea, koska sinut on luotu Jumalan Imana ikubona kuvasta. nk'ikinege kuri yo. Jumala näkee sinut ainutlaatuisena Umuntu akumva ari hänelle. mwiza ngo yarize, Ihminen luulee, että koska minä olen koulutettu, akumva ntiyashima Imana. että hän ei pysty kiittämään Jumalaa. Icyubahiro kigatuma umuntu atabyinira Imana we. Kunnian takia, niin sinä et halua tanssia Jumalalle. Akajya agira gutya. Hän vaan tanssi hiljaa ja Abandi taputtelee. bagakoma amashyi akajya agira gutya. Mutta taputtelee kovaa, mutta hän vaan huitoo tolla tavalla. Icyubahiro ni icy'Imana. Kunnia on Jumalan. Abakomeye mwese muri hano, Kaikki, joilla on valtaa, mwese mureke tuzamure amaboko tuvuge ngo icyubahiro ni icy'Imana. haluan, että me nostamme kädet ja sanomme, että kunnia on Jumalan. Ko muhita mumanura mutinzeyo, Miksi? icyubahiro ni icy'Imana. Se on Jumala, niin antakaa ne kädet pysyä ylhäällä. Urabona ukuntu uhita umanura, Ja laskette niin nopeasti. icyubahiro ni icy'Imana. Kunnia on Jumalan. Komanga umutima ubwira uti mutima wanjye ca bugufi, Sano icyubahiro ni icy'Imana. sydämellisesti, että ole nöyrä. Kunnia on Jumalan. Ntugasirimuke bituma utashima Imana. Älä ole liian sivistynyt, että sä et pysty kiittämään Jumalaa. David, ngo yarabyinnye hän tanssii umwitero uragwa, niin, että hänen vaate lähti pois. umaze kugwa Sitten kun se oli maassa, umugore we hänen puoliso, yavukaga ibwami, hän tuli valtakunnasta. yarazi protokole z'ibwami. Hän tiesi kaikki kuninkaan protokollat. Akajya ati bati dore ukuntu ari kubyina we. Ja hän sanoi, että miten tuo mies tanssi Ntazi ko noin. yashatse ibwami we. Hän tietää, että minä tulen kuninkaan perheestä. Ntazi ko yashatse umukobwa w'umwami perezida. Hän tietää, että minä olen kuninkaan tytär. None arimo arabyina Ja nyt hän tanssi tolla imbere tavalla. y'abantu baciriritse, Kaikkien noin perusihmisten edessä. imbere y'abaja n'abagaragu. Ja siellä missä on näitä orjia ja kaikki muita. Ngo Mikali akajya agaya Dawidi, Mikael oli hyvin pettunut Davidista. umugabo we. Hänen mies. Ngo arabyina ari umwami.
Hän tanssi vaikka on kuningas. iyi zaburi Tämä psalmi 150. zose zahimbwe na Dawidi. Kaikki 150 lukua, ne on Daavidin kirjoittama. Zirimo gushima Imana, Siellä on Jumalan kiitäminen, zirimo guha Imana icyubahiro, yli Jumalan kunnioittaminen. harimo zaburi y'abanyamibabaro, Siellä on psalmi niille, jotka karsivat, harimo iy'abanyacyubahiro, niille, jotka ovat kunniallisia ihmisiä, harimo iy'abacuruzi, niille, jotka ovat bisnesihmisiä. ariko harimo na zaburi Mutta siellä on myös psalmi, ivuga ku bami. joka puhuu kuninkaista. Dawidi yari umwami, Daavid oli kuningas. aramanuka Hän lähti laskeutumaan. aca bugufi, Hän oli nöyrä. yegera ubwoko bw'Imana, Hän tuli Jumalan kansan eteen. atambira Imana, Hän tanssi Jumalan. arineyura, Hän vapautui akagira gutya, ja hän tanssi. aturumve turagushima wamana we. Yego mama mashi tutabangamika, urumve turagushima wamana Me we. kiitämme sinua, Jumala. Yego ya mashina yawe, izo mundu ni zawe. Haleluya. Halleluja. Kuko ari gutamba, Kunhan Daavid umugore tanssi, akajya mureba, hänen vaimo katsoi hänet, hatari kuyu mugore kwa sebye. että tämä mies käytäytyi tosi huonosti. Mikal, Tämä hänen puoliso Mikael, tuvuge ko ari umukobwa wa perezida wenda wa Finland. sanotaan vaikka tämmöisen Suomen presidentin tytär. Ugiye kubona umukobwa wa perezida wa Finland we, Kuvittele Suomen presidentin tytär, ukabona yinjiye ha, jos hän tulisi tänne sisään akazabye, ja hän tanssii umugabo akabye, ja hänen puoliso tanssii. perezida wa Finland akajabye. Suomen presidentti tanssii. Mwabona bimeze bite? Miltä se näyttäisi teidän Ibaze edessä? Dawidi nawe yari umwami, Daavid oli kuningas. bamubonaga gute? Miten he näkivät hänet? Ntabwo yaheze mu cyubahiro, Hän ei vaan pysynyt hänen ahubwo kuningassaan. yabyiniye Imana, Hän tanssii Jumalalle. Sanokaa aamen. akajya tamba, Hän tanssi vapautuneena. Hänen vaimo nauroi hänelle. aramubwira Hän sanoi, että Imana yakuye so Sawuli ku ngoma, Jumala, joka sinun isäsi Sauli kuningas valtakunnasta, ikanyimika, ja hän teki minusta kuningas. ikankura mu Hän ishyamba, otti minut metsästä. nabuzwa n'iki kuyihimbaza. Miksi me kiitäisi häntä? Zamura amaboko duhimbaze Imana. Nosta kateesi ja kiitetään Jumalaa. Amasaha agiye kugera dusenge, Aika menee, mutta rukoillaan. ndayacunze, Olin tarkka ajan uvuge kanssa. ngo amena. Sanokaa aamen. Uko abandi bari kurasa umwaka, Muut tuossa ampuu raketteja. natwe ndashaka ko turasa. Minäkin haluan, että me ampumme meidän rakettiamme. Reka mbabwire inkuru nziza bafitije. Minäkin olen teille hyvä sanoma. Nuko Imana yampaye ijambo Jumala antoi minulle sanaa, rivuga kuri uyu mwaka ugiye kuza. joka on tuosta tulevasta vuodesta. Iri ryo ndaribabwira, Minä kerron se vielä teille hanyuma tubone kuririmba. ja sitten me laulamme Yosua gice cya mbere. Joshua kirja Gatatu. ensimmäinen luku. Mugisome. Ensimmäinen luku ja 3. Siinä sanotaan, että jokaisen paikan, jonne jalallamme hukoawe. Huko navanaga na Mose, niko nzabana nawe. Sinzagusiga kandi sinzaguhana. So umurongo wa 9. Murongo wa 9 haravuga ngo mbese sinjye ubigutegetse. Nuko komera ushikame ntutinye kandi ntukuke umutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Amen. Amen. Nakira ijambo ry'umwaka mushya. Luettiin vielä ja 9. Somera no mu gifilme. Siinä sanotaan, että muista, että olen sanonut sinulle, ole rohkea ja luja, älä pelkä, äläkä lannistu. Herra, sinun Jumalasi on sinun kanssasi kaikilla teilläsi. Amen. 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 Imana iravuze ngo nzabana nawe. Jumala lupaa olla sinun kanssasi. Nzabana nawe Minä olen sinun kanssasi aho uzajya hose. kaikilla teillä. Aho uzakandagira Mihin sinä astut, nzahaguha. minä annan se sinulle. Mwese Imana ibagabije igihugu Teille kaikille Jumala antaa teille maan. ngo mugihindure. Muuttakaa sitä. Imana irakubwiye ngo komera ushikame. Jumala sanoi, että ole luja. Gira umuntu umuzana mu nzu y'Imana.
ry'Imana tuo edes yksi ihmisen tänne Jumalan kugira ngo seurakuntaan, dufatanye kugihindura. jotta me voimme yhdessä muuttaa tätä maa. Nari ndimo senga Minä rukoilin numva ijwi rimbwira ja ääni sanoi minulle, mubwire abantu ugiye kubwiriza sanoi niille ihmisille, ngo Imana izabarinda Jumala suojele ngo heitä. kandi bahaye kwambuka Ja hän antaa heille ngo kandi apua. bahaye gutsinda Hän antaa meille ibintu voittoa. bibagerageza. Me kaikki, jotka teitä koittelee. Muri Yesaya Jeesajan kirjassa 43 43 18 ja 18. haravuga ngo ibya kera ntimubyibuke, Siinä sanotaan, että älä muista menneitä. ibyashize mwe kubyitaho, Älä huoli menneistä. ngo dore ngiye gukora ikintu gishya, Minä teen uusi asia, ngo kigiye kwaduka, joka tulee olemaan esillä. ngo nzaharura inzira mu butayu, Minä teen tietä, missä se ei ole. nemesha imigezi Sinne tulee jokea virtamaan. mu kidaturwa. Siinä, missä ei asuta. Ibyo bintu ubona bikomeye Ne kaikki, jotka koettelee sinua. irakubwiye ngo nzabihindura, Hän sanoi, että minä muutan niitä. nzatembesha Minä tulen, imigezi joke tulee mu virtamaan. kidaturwa. Siinä, missä ei asuta. Ibintu umaze iminsi urwana nabyo, Kaikki, jotka koettelee sinua viime Imana igiye päivinä. gutembesha imigezi Jumala antaa lähteitä muri tulla ibyo bintu bikomeye. niissä kaikissa vaikeissa Imana igiye asioissa. ihindura ibyoroshye. Ja Jumala muuttaa ne helpoiksi. Hari abantu bamaze igihe basenga Ihmiset, jotka ovat rukoillut pitkään, babona bidahinduka, ei tule mitään muutosta. akira igitangaza Ota vastaan ihme. cyo kwinjira mu mwaka Sinä astut uuteen hari vuoteen. ibintu byahindutse. Ne kaikki asiat Ibagirwa muuttuu. ibyakubayeho, Unohta ne kaikki, mitä ahubwo sinulle on uzamura tapahtunut. kuvuge ngo Mana, Mutta nosta katesi ja sano, että uhereye Jumala, none tästä päivästä ngiye kugushima, minä tulen kiittämään ngiye sinua. kugukorera Minä teen sinulle työtä, kugira ngo usoze ibyo wambwiye. jotta sinä voit toteuttaa sinun lupauksesi Bwira umuntu minulle. mwicaranye Sano naapurillesi, muhanurire, profesoi hänelle. muhanurire mu izina rya Yesu, Profesoi hänelle Jeesuksen nimessä. muhanurire. Profesoi hänelle Jeesuksen Niba nimessä. utamukunda mufate mu kiganza, Vaikka et rakasta sitä ihmistä, umubwire uti guhera uyu munsi ndakubabariye, ota kädestä kiinni ja sano, että minä annan sinulle anteeksi. Me aloitamme uuden vuoden. umubwire ngo Imana igiye gukora ikintu gishya, Ja Jumala tekee uusia asioita. Imana igiye gukora ikintu gishya, Jumala tekee uusia asioita. Imana igiye guharura inzira mu butayu, Jumala tekee sinulle tie, missä sitä ei ole. itembesha imigezi mu kidaturwa, Ja joet tulee virtamaan siinä akira syrjässä guharura saunassa. inzira, Ottakaa vasta, että Jumala akira tekee guharura tietä. inzira. Ottakaa vasta, että Jumala tekee teille tietä. Ottakaa vasta Jumalan Akira suojelu. uburinzi bw'Imana. Ottakaa vasta Jumalan Mu suojelu. gutegekwa kwa kabiri ibice bibiri, Toinen kuningas, ei ole kuningas. gutegeka kwa kabiri ibice bibiri Toinen aikakirja, luku 2. haravuga ngo Siinä sanotaan, dore igihe wazengurukiye umusozi että sinä olet pyörinyt vuoren ympäri. kirahagije, Se riittää. cyamika hindukira, Ja käänny. hari icyo gukore. Minä teen sinulle ihmeen. Igihe wazamukiye ibibazo, Silloin kun sinä olet kiipennyt niitä Imana ongelmia, irakubwiye ngo ruhuka, Jumala nyt sanoi, että lepää. kuko hari icyo Imana ije gukora. Jumala tulee tekemään Igihe jotakin. wazengurukiye mu byaha muhaguruke, Kun sinä olet pyörinyt syntien ympäri, kirahagije, se aika riittää. kirahagije, Se aika riittää. kirahagije. Se aika riittää. Bwira umutima wangu kirahagije, Sano sinun sydämellesi, että se aika bwira riittää. umutima wangu ngiye gushima Sano, Imana. että minä haluan kiittää Jumalaa. Imana yakurinze, Jumala, joka suojelee Imana sinua. yakurwanyeho. Jumala, joka voi taistella sinun puolestasi. Halleluja. Imana iri hano Ja Jumala on täällä, kugira ngo ikugirire neza. jota voi tehdä sinulle hyvää. Muzi inshuti Imana ukuntu ivuga, Tiedätkö, mitä Jumala äänen ngo sanoo? nimushime Imana Kiittäkää Jumalaa, kuko imbabazi ze zihoraho iteka koska ryose. hänen armo on ikuinen. Imbabazi z'Imana Jumalan armo. nizo zituma tudashiraho. Sen takia me ei kadota. Imbabazi z'Imana Jumalan armon takia. nizo zagukuye mu nkambi, Ne otti sinut siellä pakolaisleiriltä. nizo zagukijije impanuka papa. Ne otti pelastanut sinua tuolta kolarista. Imana yakijije impanuka. Minä näin sinut, jota Jumala on pelastanut Abantu kolarista. yakijije impanuka muzamura Jos amaboko. olet ollut kolarissa ja Jumala on pelastanut sinua. Reka nsubire, abantu barokotse impanuka. Jos sinä olet ollut kolarissa ja Jumala on siinä ollut sinun kanssasi. Iriya mpanuka yari mu
sinä olisit voinut kuolla siinä Imana kolaisessa. irakubwira ngo jye nakurinze Ja Jumala sanoi, että minä suojelen nzongera sinua. nkurinde. Tulen suojelemaan. Igituma abantu badashima Imana Ihmiset eivät halua kiittää, ni amaganya y'isi. koska he murehti maailman Tugiye asioista. gusenga Imana. Me rukoilemme Jumalaa. Muhaguruke mwese. Nouskaa kaikki ylös. Tugiye gusenga Imana. Me rukoilemme Jumalaa. Tugiye kurangiza mwihangane Pahoittelut tosta, mutta kun tää vuosi on loppumassa, ibyuma byakozwe n'abantu nämä laitteet on ihmisen tekemiä. ariko iby'Imana ntibyasabwe. Mutta Jumalan laitteet ei pitäisi tämmöisiä. Halleluja! Halleluja! Muzamure amaboko muzamure we. Nostakaa kädet. Nostakaa kädet. Halleluja. Halleluja! Amen, amen. Muzamu worship yaje. Sister Rick. Harabura iminota ine. Mugiye kuririmba umunota umwe n'igice. Ubundi dusenge. Tangira ubwira Imana ibintu ushaka.
Missä olen ollut, anna niitä anteeksi. Tästä päivästä otan sinut vastaan. Sinä olet minun suojapaikka. Että nimeni iän kaikisen kirjaan. Minä katson sinut silmiin. Ja kaikki paholaisen lupaukset ei voi mitään minulle. Mutta haluan olla sinun suojassasi. Herra Jumala. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. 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 Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana.
Haleluya.